Okei, nyt olisi vähän tämmöistä niin kuin professional guidea. Tässä on tällainen ikuinen klassikko. Tässä näkyy vähän huonosti, mutta siinä on Robot Dinosaurs that shoot beams when they roar. Tämmönen ihan aika kuolematon arcade bomb. Siinä nyt mainostetaan jääkiekkoa. Jääkiekko on ihan jees, mutta kyllä kaikki asiallisemmat jätkät pelaa tätä. Siinä on Free Epic Strategy Game, ei mitään sellaista. Noniin, alkaa. Engage. Noniin. Siinä on vähän historiaa tulee äänestäksi. Booba G. Noniin. Kyllä. Ääntä vähän. Liikaa ääntä. Noniin. Insert credit. Tässä on tämmöistä oikein old school meininki. Siinä. Pistetään. Okei. Sitten mentiin. Valitaan nämä kovimmat jätkät. Nämä on luulee, että pitää ottaa tätä Tyrannosaurus, mutta oikeesti nämä oikeat ammattilaiset tajuu, että tämä Dynamite. Onhan se sentään dynamiittia. Otetaanko se siitä? Noniin. Noniin. Tästä lähtee. Tää ei ole ihan helppoa, vaikka tää näyttää siltä. Tää oikeastaan vaatinut harjoittelua vähän se. Yleensä tää nyt vaatii 2-3 tuntia tän läpäiseminen, mut nyt kun vedetään tämmönen speedruni tähän, niin... Noniin. Katsokaa, siellä on... Salaisuus on se, kato, pitää olla nopea ja väistää nää kaikki. Ei tarvii edes tappaa kaikkia, kun pystyy vaan väistämään. On siinä. Kun tuhoo tonni. Noniin. Täysin karrituu. Ja kato, tässä on tämmönen aika selkeä reitti, mistä mennään, mutta jos on vähän ovelampi, voi kulkea täältä. Täällä on mitään tarvii varoa. Kyllä. Ja kun on pitkä kaula, niin voi ampua sama kuin väistelee. Jokainen ei taju. Tässä on double trouble, voi vaikuttaa pahalta, mutta tosi ammattilaiselle se ei aiheuta mitään ongelmaa. Warning, joo. Okei. Tässä on bossi. Se voi pelottaa, kun tää pyörii. Tää on tämmönen iso. Pitää vaan rauhas mennä. Tästä pitkästä kaulasta voi olla vähän haittaa, mutta jos ottaa vaan rauhassa, niin ei siinä mitään. Ui, se lähtee pyörii. Täydellinen 360 astetta. Siinä tuntuu vähän, että tää bossi on kyllä vähän väkisin väännetty. Että jotain näitä on tähän pitänyt keksiä, mutta ei siinä mitään. Roar. Kato, jos niinku tajuu, että nämä kädet voi tuhota, tästä tulee paljon helpompaa saman tien. Sitten taas. Ja koko ajan kun karjuu, ja pitää muistaa, että se pitää antaa lataa siinä välissä. Roar. Tosiaan huomaatte, että sinänsä se Tyrannosaurus voisi olla siisti, mutta kun huomaatte, että täällä on tää jälleen kerran tästä pidemmästä kaulasta on etu, että tää lentää pidemmälle. Ei kantavuus lopu saman tien. Noniin. Siikatkaas. Siellä viimeinen koetus. No. Wow. Nyt kato, tää muuttuu heti, että jos ei jos tietäisi tavallaan mitä tässä tapahtuu, voisi tulla niinku yllätyksenä toi. Noniin. Pitää ottaa ihan vaan rauhallisesti ja ei anna noiden osuu. Se on se salaisuus. Noniin. Normaalisti tossa menee se 3-4 tuntia, mutta sanotaanko, että kun ammattilaisen käsissä se sujuu paljon nopeammin. Tässä on tästä muutama jatko-osa sit olemassa, mutta en mä tiedä, tää on ehkä se kaikkein kultaisin. Varsinkin tää loppu on hyvin. Tässä on tosi syvä tarina, tää dialogi on ihan uskomaton. Tää ääninäyttely on top notch, joten voin suositella kaikille. Siinä on hyvä, niin siinä se on.
Sen kreditsitkin. Muutkin mainitaan siellä yhdessä vaiheessa, kun mä olin oikeastaan kehittelemässä tätä, mutta ei siis muuta.